Moi, mä olen Mika Heikkilä ja olen mukana huomenna aamulla Huomenta Suomen markkinaraadissa. Meillä on aiheena yhtiökokous, joka on erinomainen paikka osakkeenomistajille saada informaatio yhtiöstä ja tavata yhtiön johtoa. Sen lisäksi voi esittää omia ajatuksia ja kysymyksiä yhtiön johdolle ja toivoa, että ne huomioidaan tulevaisuudessa. Mahdollisuuksia on myös tavata muita omistajia ja saada varmaan lopussa ihan oikeata reaaliosinkoa kahvin ja pullan muodossa. Kannattaa katsoa aamulla.